Käytättekö Facebookia? En käytä, täytyy sanoa en. Mä jotain on kokeillut ja katsonut, mutta en niin kuin varsinaisesti käytä. Miksi ette käytä Facebookia? Hetkinen, miksi? En mä oikein tiedä. Musta tuntuu, että siellä menee hirveästi aikaa ja uutisia katoja muuten, mutta Facebook on jäänyt vain jostain syystä. Mä tykkään soittaa puhelimella. Joo, käytän. Miksi käytät Facebookia? No siellä just kaikki kaverit lisäilee kuvia ja näkee just, jotkut laittaa tekemisiä sun muita tällaisia. En mä sitä enää niin aktiivisesti käytä, mutta aina välillä käyn salailee. Harvoin kyllä, mutta käytän kyllä. Miksi käytätte? Kavereiden kanssa siellä lähetän viestejä. Joskus pienenä tullut tehtyä, niin siellä sit seuraa kavereiden menoja. Käytätkö muita sosiaalisen median palveluita? Instagramia, Pinterestia, mitä kaikkea näitä nyt onkaan. Twitter on ehkä ainoa, mitä multa ei löydy. Et muuten aika lailla kaikki löytyy. No en oikeastaan tällä hetkellä paljon mitään muuta.